No niin. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Saisinko neljä mehua? Kyllä, ne tulevat alas piakkoin. Selvä. Woohoo! Saanko minäkin tulla hyppäämään? No hyppää. Hei, sä unohdit maksaa. Sori, tossa 10. Okei, kiitos. Mä hyppään kans. Woohoo! Mua on vähän pelottaa hyppää. No, tuu se tienoin. Kiva. Täällä on hauska. Milloin ne limuttunee? Ihan kohta. Eiköhän ne kohta tuu. No niin, uidaan täällä. Wihihi! Sitähän mä teen koko ajan. Kiva. 2 minuutin kuluttua. Joo, hei, tytöt, nää teidän mehut, tai mitä nää teki, oliks nää mehuja vai limuja, ihan sama, niin ne tuli nyt. Olkaapa hyvä. Jos noin mehuja, niin sitten sä teet pikkuvirheen. Mä sanoin kyllä mehuu, mutta se se laittoi limua. No niin, mä join jo. Voisit sä tuoda mun limun? No en mä nyt veteen sitä saa tuoda. Okei. Jota. Mäkin käyn juomassa. Tää on tosi hyvä. Olipa sitä. No, jatketaan uimista vielä 3 tuntia, koska mä saan olla tässä uimahallissa 3 tuntia vielä. Mä käyn hyppäämässä. Mä sanon niin kauan kuin mä haluan. Tai kun mun kaverit lähtee. Vähän tää on hauskaa, mut uidaan vielä vähän aikaa. Okei. Olipas hauskaa. Eikö meidän aika lähteä vielä? Mun aika. Mun ei tarvii lähteä ikin täältä. Ei niin. No, mut kyllä meidän olisi aika varmaan lopetella, koska tää vesi alkaa kylmentyä koko ajan. Mut musta oli ihan lämmintä. Nyt mä sukellan. Okei, no niin,